Antero Hynynen, Muay Tribe, Japani. Jatkoa edelliseen kerran kysyjä vastaapalstan kysymykseen. Kime kysyi, että mikä olisi asioita, ominaisuuksia, mitkä olisi hyvä olla thainyrkkeilijälle, jos haluaa tulla hyväksi. Ja vastasin viime videossa niin kysymykseen henkisten ominaisuuksien osalta. Ja tässä videossa ajattelin kertoa nyt vähän, minkälaisia fyysisiä ominaisuuksia olisi hyvä olla lisäksi. Voisin vielä lisätä siihen edelliseen henkisten ominaisuuksien listaan, niin kyvyn hymyillä vaikeissa tilanteissa. Niin sanottu sitkeä hymy. Koska kuinka vaikeeta, kuinka paljon tekisi kipeä tai tuntuisi, että mikään ei enää onnistu, niin silti löytyisi aina hymy huulesta. Niin sanottu kyky olla, kyky pitää jäitä hatussa, olla rauhallinen. Mut joo, nyt niitä fyysisiä ominaisuuksia. Totta kai nopeus, voima ja kestävyys on tärkeitä fyysisiä ominaisuuksia lajissa kuin lajissa. Niistä voisi thainyrkkeilyn osalta tarkentaa vielä sen verran, että nopeusominaisuus, joo, mitä nopeampi, niin sitä nopeampi. Mutta se on sellainen ominaisuus, että sitä on parasta kehittää kasvuvaiheessa. Vielä teini-iässä niin nopeusominaisuudet kehittyy tehokkaammin, mutta mitä vanhemmaksi tulee, niin nopeusominaisuuksien kehittäminen vähän hankaloituu. Niitä pystyy vähän sen kehittämään, mutta ei enää samoissa määrin kuin kasvuvaiheessa. Eli kannattaa silloin kasvuvaiheessa oleva thainyrkkeilijän enemmän panostaa nopeusominaisuuksien kehittämiseen. Totta kai sitä nopeutta pitää treenaa aina, mutta se panostaminen on suositeltavaa tehdä aikaisemmassa vaiheessa uraa. Sitten voiman osalta. Voima on hyvä olla, mutta sitä ei tarvitse olla ihan mahdottoman paljon. Enemmänkin tärkeää on, että voimakestävyys ja räjähtävyys olisi maksimoitu siihen omaan voimatasoon nähden. Eli keskitytään niiden voimaominaisuuksien kehittämiseen enemmän kuin varsinaisesti vaan lisää ja lisää voimaa. Voimakestävyys ja räjähtävyys. Ja sitten totta kai niin kun thainyrkkeily on kestävyyslaji, hirveät treenimäärät tarvitaan, että pystytään saamaan niitä toistomääriä, että rupeaa tekniikat menee selkärankaa ja toisaalta, että se taito kehittyy. Treenataan paljon. Thaimalaiset treenaa 2 kertaa päivässä, 6 päivänä viikossa. Niin kyllä kestävyysominaisuudet on oltava kunnossa. Ja sitten näiden lisäksi niin hyvin tärkeässä osassa on palautumiskyky. Ja se on ominaisuus myös, mitä voidaan kehittää. On tärkeää, että meillä on nopea palautumiskyky, toimii hyvin, ja sitten toisaalta myös hidas palautumiskyky. Nopealla mä tarkoitan sitä, että silloin kun sykkeet nousee ylös, esimerkiksi matsitilanteessa, ja sitten tulee hetken lepoaika, kun mitä ei tapahdu, niin pystyttäisiin maksimoimaan tämä lepohetki, saadaan sykkeet alas nopeasti. Sykkeet ylös, sykkeet alas nopeasti ja niin edelleen. Ja silloin me saadaan taas paremmin meidän kehosta irti suorituksia. Ja toisaalta sitten pitkä palautumiskyky, että treenataan paljon ja treenit on rankkoja, niin meidän pitää pystyä rentoutumaan treenin jälkeen, rauhoittuu, palautuu. Ja tähän löytyy paljon erilaisia vinkkejä kans tämän suhteet, miten sitä voi tehdä. Siitä aiheesta voisi myös tehdä jossain vaiheessa videon. Ja yleensäkin näistä eri ominaisuuksien kehittämisestä, että miten voisi lajinomaisesti kehittää esimerkiksi jotain näitä. Joo, tosiaan palautumiskyvyn lisäksi vielä yhden
fyysisen ominaisuuksien listaisi, ja se on tasapaino. Meillä täytyy olla tukilihaksisto kunnossa ja kore, syvät vatsalihakset kunnossa, ja ne pitää pelaa yhteen meidän tasapainoaistin kanssa. Tasapaino on tärkeä. Me ollaan monessa tekniikassa yhden jalan varassa ja vielä vastustaja pyrkii horjuttamaan meidän tasapainoa samaan aikaan. Me tarvitaan hyvä tasapaino, vahva tukilihaksisto ja sitten hyvä syvät vatsalihakset, kore, joka on kunnossa. Siinä oli vähän fyysisiä ominaisuuksia, mistä on tainyrkkeleille hyötyä. Jatkossa tosiaan voisi tehdä videon siitä, että miten näitä voidaan kehittää. Kiitos Kime vielä kerran kysymyksestä. Antero Hynynen, Muay Tribe.